Joo. Tiedättekö, mikä etu puhujalla on verrattuna muuhun seurakuntaan? Yksi etu meillä on, jotka joudutaan tähän tämmöiseen kinkkiseen paikkaan. Minä arvaan, että saa aloittaa ja lopettaa silloin, kun haluaa. No se on hyvä, oikein hyvä. Ja sen lisäksi sitten se, että saa niin kuin ekana niin kuin ravita itsensä sillä sanalla, millä Herra haluaa meitä kaikkia kohdata. Että no, tietysti eihän Jumalallahan ei ole kiire mihinkään, että Jumala loi aikaa vaan. Mutta kuitenkin niin kuin se etu tässä on. Ja toi hyvä, minkä Lauri tässä aluksi sanoi sillä tavalla, että Herra Jeesus on meidän kunniavieras tässä. Niin. Että se on just näin ja Herra näkee tämän asenteen meillä. Ja sen lisäksi me voidaan myös tätä meidän tilannetta tässä nyt sillä tavalla havainnoida, että itse asiassa me kaikki saadaan olla kunniavieraita. Että Jeesus on nähnyt aikanaan vaivaa, että on tämän seurakunnan perustanut. Ja Jeesus on nyt tässä meidän kanssa ja itse asiassa niin kuin polvistuneena jokaisen meidän vieressä. Et sillä Herra haluaa antaa säännöllisesti meille, säännöllisesti semmoisia hetkiä, että me voidaan niin kuin keskittyä häneen. Ja mitäs? Nyt me saatiin tässä tämä profetia. Ja mitäs teille jäi mieleen tästä profetiasta? Minkälaisia asioita siinä tuli? Mulle tuli ainakin semmoinen, että meidän ei tarvitse pelätä. Niin, meidän ei tarvitse pelätä, joo. Ja katsotaan Jeesuksen, että sehän on meidän niin kuin, tämä voima ja kaikki, että mitä tahansa, että ei anneta minkään niin kuin, pallata meidän niin kuin, ajatusmaailmaa ja sielun elämää. Siis sillä tavalla kaiken. Ja tämä periaate on niin kuin jokaisessa niin kuin seurakunnan kokouksessa ja jokaisessa puheessa, mikä seurakunnassa pidetään, niin se on niin kuin siellä mukana se, että Jeesus niin kuin kehottaa katsomaan itseensä. Ja me, jotka ollaan saatu uudesti syntyä aikanaan, niin me ymmärretään, mitä se tarkoittaa. Että kun me voidaan katsoa Jeesukseen ja keskittyä häneen. Ja silloin me päästään siihen tilanteeseen, että se maailma ei pääse sillä tavalla niin kuin meitä painamaan päälle. Ja siksi Herra haluaa palvella meitä jokaista erityisesti. Että me täältä sillä voimaantuneena lähdetään kotiin. No mitäs muuta jokaisessa seurakunnan kokouksessa ja puheessa tulee esille? Siis yksi oli se, mikä tuli tässä profetiassakin, kun Herra sanoi, että katsokaa minua, että keskittykää minuun. Mitäs muuta tulee aina tässä? Millä tavalla Herra vahvistaa meitä tässä? Että Jeesus on joka kokouksessa keskipiste. Niin, että Jeesus on keskipiste. Joo. Hyvä. Hyväksytään. Mitäs muuta? Tuleeko mieleen? Lauri? Jeesus haluaa rohkaista meitä. Niin, rohkaista. Joo. Kyllä. Ja se rohkaisun laatukin on semmoinen, että loppujen lopuksi Jeesuksella on vain yksi vihollinen täällä. Ja se on paha kaikkine lonkeroineen. Ja tiedättekö, että sekin on Jeesukselta rohkaisua, kun hän itse katsotaan, että hän on niin kuin, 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 niin kuin,
kutakin meitä kohtaa sillä tavalla, että me tunnistetaan omassa elämässä, että kuinka se Jumalan ainoa vihollinen niin kuin yrittää painaa päälle. Me tunnistetaan se ja sanotaan sille, että ei käy. Ja joskus se on semmoinen, että me ollaan saatu kymmeniä vuosia olla uskossa ja sitten me havahdutaan johonkin. Ikään kuin johonkin semmoiseen pahuuden lonkeroon, mikä on pitkään pitänyt meitä otteessaan, että hyvänen aika, tämmöistäkö tämä on. Että ne on sitten tietysti vähän pitempiä prosesseja niistä selviytyä, mutta kuitenkin tämäkin on rohkaisua. Eli Jeesus rohkaisee meitä katsomaan itseensä. Jeesus rohkaisee meitä menemään ja tulemaan hänen voimassaan, mutta sekin on rohkaisua Jumalalta, että me pystytään kääntymään pois pimeydestä. Joo. Siellä meidän Porvoossa, siellä meidän omassa seurakunnassa, jos voi sanoa näin, niin oli tänään vähän esillä semmoinen teema, että niin kuin muun muassa, että Jumalalla oikeasti on se oma valtakuntansa, se näkymätön todellisuus. Ja kun me kasvetaan, niin meidän on helpompi ja helpompi ottaa se Jumalan näkymätön todellisuus niin kuin mukaan siihen meidän arkeemme ja tähän näkyvään todellisuuteen. Siis loppujen lopuksi tämähän on niin mahtava tämä systeemi, minkä Jumala on luonut siis tämän näkyväisen maailman. Ja Jumala haluaa, että me oikealla tavalla otetaan se hallintaan. Siksi hän on antanut meille aistit ja kaikki muut. Siis tämä on mahtava systeemi ja sitten niin kuin on kuullut semmoisen ajatuksen, että sekin on yksi syy, miksi meille tulee joskus sitten se 1000 vuoden aika, minkälainen se sitten onkin. Sen tähden, että Jumala niin kuin korvaa sen synnin tälle maailmalle, tälle näkyvälle maailmalle. Koska silloin kun aikanaan Jumala loi maailman, niin se oli hyvää, mitä Jumala teki. Että sen tähden niin kuin itsessään tämä näkyvä maailma, niin tähän ei ole muuta kuin täys Jumalan kunniaa, niin kuin sana sanoo. Mutta että me ymmärretään se, että synnin tähden, niin tämä näkyvä maailma yrittää meidät väärällä tavalla niin kuin riistää Jumalalta sillä tavalla, että me täytettäisiin elämämme vaan tällä näkyvällä. Ja se on väärin. Että se, mitä Jumala haluaa, on se, että mitä pitempään me kasvetaan uskossa, niin sitä helpommin me saataisiin se Jumalan näkymätön todellisuus, se Jumalan pyhän hengen läsnäolo ja semmoinen kaikki tähän niin kuin tueksemme, että me eletään niin kuin kahdessa todellisuudessa samaan aikaan. Ja myös sitten tietysti se, että siitäkin me puhuttiin, että se taivas, että meidät on loppujen lopuksi luotu taivasta varten ja piste. Amen. Että tämä näkyvä on vaan, että niin kun sen voi sillai lyhyesti määrittää ihmiselämän, että yhtenä päivänä Jumala todistaa ihmiselle, että hän on olemassa, toisena päivänä hän kutsuu seuraamaan itseensä ja kolmantena päivänä me täältä lähdemme, niin sanotusti kuolemme. Että se on niin kuin tämä elämä, se voi tälläkin sanoa ja tämä on hyvä joskus muistaa, että tämmöisestä on kyse. Mitäs teille tulee mieleen tämmöisestä? Mä luen Luukkaan evankeliumista, kun Jeesus sanoi Getsemanessa silloin, kun Jeesus siellä viimeisen kerran oli. Todennäköisesti Jeesus oli kymmeniä satoja kertoja täällä maapäällä eläessään siellä Getsemanen puutarhassa, mutta viimeisenä kertana Jeesus sanoi kiinni ottajillensa: minä olen joka päivä ollut teidän kanssanne pyhäkössä, ettekä ole ojentaneet käsiänne minua vastaan. Mutta tämä on teidän hetkenne ja pimeyden valta.
Tämä on aika synkkä juttu. Tämä on teidän hetkinen ja pimeyden valta. Oletteko te koskaan niin kuin tätä asiaa sillä ikään kuin Jumalan edessä miettinyt? Joskushan, niin kun, kyllä mä ainakin tunnustan sillä tavalla, että jos on kovin vaikeita asioita, niin kun mä luen Raamatusta, niin helposti tulee semmoinen ikään kuin tappio mieliala ja jos ei sitä pysty niin kuin ymmärtämään, että se vaan sivuuttaa ja ajattelee, että no onpas ikävä tai negatiivinen asia. Ja se ei välttämättä aina ehdi edes ajatuksiin asti, kun se vaan työntää sivuun, että tämä nyt ei tänään kiinnosta. Mutta oletteko te koskaan tätä miettinyt? Että nyt mietitään vähän tätä pimeyttä, pimeyden valtaa ja voimaa. Koska tässä Jeesus sanoi, että pimeyden valta, ja siinä tilanteessahan niin kuin Jeesus jäi yksin. Mutta että mennään eteenpäin sillä lailla, katsotaan sitä tilannetta Jumalan näkökulmasta. Niin loppujen lopuksi tässä tilanteessahan tämän seurauksena niin Jumala, Isä Jumala yhdessä Jeesuksen kanssa niin kuin valmisti käytännössä ja toteutti sen suurimman voittonsa ihmiskunnalle. Eli sen syntien sovituksen. Ja tämä on semmoinen asia, mitä mä, niin kun mä oon tämän ymmärtänyt itse, niin on sillä niin kun mielelläni miettinyt ja pohtinut tätä. Ja loppujen lopuksi tämän ajatuksen seurauksena niin meidän eteen piirtyy niin kuin valtava väkevä Jeesus, jolla todella on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Eli kun Jeesus tässä itse sanoi, että tämä on pimeyden valta tässä hetkessä. Eli Jeesus antoi sille enkeliruhtinaalle, joka ei pysynyt paikallaan, vaan unohti sen, että kaikki mitä hänellä oli oli lahjana saatu Jumalalta. Että se unohti sen ja korotti itsensä siitä Jumalan vertaiseksi. Niin Jeesus antoi sille vallan. Ja myös Isä Jumala, he yhdessä antoi sille vallan. Mutta silti siinä tilanteessa niin Jumala pystyi toteuttamaan niin kuin suurimman tekonsa täällä maan päällä. Eikö tämä tuo just semmoista syvyyttä, että vau, että Jeesuksella niin kuin todella on niin kuin kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Että vaikka puhutaan tämän maailman ruhtinaasta, niin okei, se on ruhtinas, koska se saa täällä olla ja se pystyy jotakin täällä tekemään. Mutta hupsista se joutuukin tekemään vaan sen verran, mitä Jumala sille antaa valtaa, niin kuin tässäkin. Tämä oli annettu tämä valta. Niin kuin tähän samaan liittyen Johanneksen evankeliumissa sanotaan, Jeesus sanoi Pilatukselle, sinulla ei olisi mitään valtaa minuun, ellei sitä olisi annettu sinulle ylhäältä. Tarkkaan suunniteltu ja punnittu. Jumala tiesi, mitä hän teki. Mutta se pimeyden valta tuli sillä tavalla esille tässä, että ne ihmiset, eli käytännössä kaikki, jotka ei ymmärtänyt, mitä siinä tapahtui, niin ne tuli murheelliseksi ja ne pakeni. Ne joutui pelon valtaan, mieli masentui, ne pakeni. Vaikka niin kuin ajallisesti mitattuna, niin he oli ollut Jeesuksen kanssa jo niin monta vuotta,
Ne oli nähnyt Jeesuksen tekoja, siis ajallisesti mitattuna, mutta myös he olivat kokeneet niin kuin tulevan maailman voimia, niin kuin sanotaan. Et Jeesus oli lähettänyt ekana 12 opetuslasta Luukkaan mukaan ja sen jälkeen 70, antanut heille vallan ja voiman parantaa sairauksia, ajaa ulos riivaajia ja niin edelleen. Mutta sitten kun tuli pimeyden hetki, niin koska ei ollut vielä seurakunta-aikaa, että Pyhä Henki ei ollut tullut sillä tavalla tänne maan päälle, niin opetuslapset ei ymmärtänyt, mitä siinä oli tapahtunut. Mutta nyt me, jotka eletään seurakunta-ajassa, eli tämä on ihmeellinen aikakausi, ja me, jotka ollaan valittu Jumala, niin meillä on se armo, että tällä seurakuntakauden aikana niin me ymmärretään se millä tavalla Jumala on pelastanut ihmisen, siis se evankeliumin tie. Me ymmärretään, että Jumalalla on 3 persoonaa. Että ennen seurakunta-aikaa niin ne oli harvoja ihmisiä, jotka ymmärsivät, että Jumalalla on 3 persoonaa. Että siellä on kyllä pelastuneita ihmisiä, että he ovat Jumalaa kunnioittaneet. Ja samoin tänä päivänä on vielä sellaisia ihmisiä, jotka ei ole tätä kuullut. Mutta meillä on niin se etuoikeus, että me ymmärretään, kuinka on tapahtunut. Ja myös sitten meillä on etuoikeus niin esimerkiksi tätä asiaa nyt tutkia näin isolla porukalla. Vaikka toisaalta meitä on vähän, mutta toisaalta tämä on iso porukka, jos mietitään, että me pystytään tämmöistä asiaa tutkimaan, jos mietitään ihan maapallon alusta asti tätä aikaa ja näitä ihmisiä. Eli meitä Jumala kutsuu niin kuin ymmärtämään tämän asian ja myös sillä tavalla ymmärtämään, että se, missä me nähdään, että Jumala antaa pimeyden niin kuin vallan vallita siinä tilanteessa. Niin kuin Jeesus sanoi, että tämä on teidän hetkenne, eli se oli pahojen ihmisten hetki ja pimeyden valta. Niin jos meitä joskus tämmöinen ympäröi, tai me nähdään jossakin, niin Jumala kutsuu meitä astumaan ikään kuin askeleen taaksepäin ja pyytämään häneltä niin kuin viisautta ja ymmärrystä, että missä on Herra nyt sun kirkkautesi tässä tällä hetkellä. Mitä sä aiot tehdä? Koska Jeesus opetti meille sen, että hänelle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Ja se ei ole vaan lause, joka jää niin kuin leijumaan tuonne katon rajaan. Vaan se on semmoinen lause, että Jumala haluaa, että me ymmärretään, mitä se pitää sisällään. Ja tämä on yksi semmoinen. Eli kun Jeesus sanoi, että tämä on teidän hetkenne, niin se tarkoittaa myös sitä, että täällä Luukkaan evankeliumissa 23. luku, jae 25, niin siellä sanottiin tällä tavalla. Eli Pilatus päästi irti sen, joka kapinasta ja murhasta oli vankeuteen heitetty ja jota he vaativat. Eli he vaati Barabbasta vapaaksi. Mutta Jeesuksen hän antoi, siis Pilatus antoi alttiiksi heidän mielivallalleen. Eli nyt kun tulee tämmöinen pimeyden valta, niin tämä on myös sitten joidenkin ihmisten hetki. Eli tämmöisessä tilanteessa Jumala sallii sen, että pahat ihmiset ottaa sen tilanteen hallintaansa. Eli jotakin on siellä henkivalloissa, mitä meidän ei tarvitse tietää. Kyllä enkelit
Herra Jeesus yhdessä ne asiat hoitaa. Että me ei sodita siellä. Mutta meidän on hyvä ymmärtää, että meidän vastustaja on siellä, mutta me ei sodita siellä. Me soditaan tässä maan päällä. Hengen hedelmän avulla. Hengen hedelmä on se pyhän hengen täyteys meissä. Se on hengen hedelmä. Ja kun tämä oli pahojen ihmisten hetki ja pimeyden valta, niin Jumala aina tekee jotakin suurta niissä tilanteissa. Että me äsken rukoiltiin Vanvein lähetyskenttien puolesta ja mä oon niin rukoillut, ymmärtänyt, miettinyt sitä Kiinan ja Venäjän tilannetta sillä tavalla, että tiedättekö, että siellä on kaikki Jumalan hallinnassa. Että näiden molempien lähetyskenttien kohdalla on se tilanne ollut, että Jumala on nähnyt sen, että Vanvein avulla se työ lähtee eteenpäin ja nyt se on sillä virallisesti loppunut. Mutta se on Jeesuksen työ. Se olisi mielenkiintoista tehdä mitä Jeesus, tai tietää mitä Jeesus nyt siellä tekee. Tiedättekö, että se ei ole ihmisestä kiinni? Ei. Jumalan pyhällä hengellä ja kirkkaudellaan siellä. Niin. Et silloin aikanaan, kun pampuesirippu aukeni ja sieltä paljastui se, kuinka Jumalan seurakunta oli toiminut Kiinassa, niin se oli ihan käsittämätöntä. Pyhä henki oli puhunut ihmisille, että siellä ja siellä on kokous, menkää sinne. Ja Kiinan viranomaiset silloin aikanaan, ne oli ihan ihmeissään, että mikä tämä systeemi on, että kuinka ne viestittelee keskenään. Ja kuinka se evankeliumi levisi. Mutta tätä samaa on tänä päivänä meidän lähetyskentällä Intiassa. Et siellä, jotka on siihen vastuunkantajiksi Herra nostanut, niin he kokee sen, että pidetäänkö tätä kokousta nyt vai ei. Taikka missä pidetään seuraa. Et se on heille ihan semmoinen luonnollinen tapa. Että Jumala on niin suuri, Jeesus on niin suuri, että kaikki asiat on niin kuin hänen hallinnassaan. Tämän pimeyden vallan ja pahojen ihmisten niin kuin ikään kuin vallan alla, niin Jeesus oli murtumaton. Lontoon murretta en kovin hyvin ymmärrä, siksi on semmoinen kirja jäänyt lukematta, joka kertoo tästä Jeesuksen viimeisestä puolesta vuorokaudesta niin kuin Pilatuksen silmin. Kaikki muut ihmiset pelkäsivät hänen edessään, paitsi Jeesus. Kaikki muut arasteli, mutta Jeesus ei arastellut eikä pelännyt. Ja tämä on jotakin semmoista, mihinkä Herra haluaa meitä kasvattaa. Ja tiedättekö te, me kasvetaan tähän, kunhan me henkilökohtaisesti päästään sille tielle ja kasvutetaan jo kakkosvaihteella eteenpäin, missä me osataan niin kuin itseemme sillä lailla suodattaa, että ei harrasteta pahoja asioita. Ei viitti tehdä semmoisia asioita omassa elämässä, jotka tuhoaa meitä, jotka ei ole meille hyödyllisiä, jotka vahingoittaa meitä. Elikkä niin kuin sana käyttää semmoista sanaa kuin parannuksen tekeminen, joka tarkoittaa, niin kuin se ei ole ensisijaisesti moraalista uudistumista, vaan se on ensisijaisesti Jumalan puoleen kääntymistä. Ja
sen seurauksena sitten niin kuin Jumalan hyvyys, kun me käännytään Jumalan puoleen. Eikö niin? Äsken tuli tämä profetia. Meillä kaikilla meistä tuntuu, että me oltiin ihan täynnä Jumalan hyvyyttä, kun Herra pystyi kohtaamaan meitä kaikkia. Eikö niin? Ja tämä on se ilmapiiri, jonka Jumala haluaa meidän koko ajan tuoda. Että me voitaisiin katsoa häneen, me voitaisiin kokea se rakkaus ja lämpö, mikä hänestä tulee, ja me ymmärrettäisiin se kirkkaus ja puhtaus, mikä hänessä on. Eikä me haluta tehdä tyhmyyksiä. Ja tätä tietä, kun me mennään eteenpäin ja tosiaan kaasutetaan sinne vähintään kakkosvaihteelle, niin sen kautta meille tulee tämmöinen murtumaton ja sisäisesti vahva ihminen tänne, joka on ikään kuin koko ajan pyhällä hengellä täyttynyt. Koska se Jumalan tavoite meidän kohdalla on se, että hän voisi koko ajan täyttää meitä pyhällä hengellä. Ihan koko ajan. Ja se tarkoittaa käytännössä semmoista asiaa, se pyhällä hengellä täyttyminen, että Jumala auttaa meitä silloin. Että se Jumalan motiivi meitä kohtaan on rakkaus. Ja se, mitä Jumala haluaa meille tehdä, on se, että hän haluaa auttaa meitä. Ja se apu on nimenomaan sitä pyhällä hengellä täyttymistä. Että se on niissä tilanteissa, kun me saadaan olla sananpalveluksessa tai muussa palveluksessa seurakunnassa, mutta se on semmoinen asia, joka liittyy meidän jokaiseen elämän osa-alueeseen. Sen tähden Herra haluaa murtaa meitä sillä tavalla, että meistä oikein tuntuu siltä, että Jeesus haluaisi murtautua meidän jokaiseen elämän osa-alueeseen. Ja Jeesus haluaisi päästä vaikuttamaan siellä, koska Jumalan motiivi on se, että hän haluaa auttaa meitä. Mutta hän ei pysty auttamaan meitä, jos ei me murruta Jumala edessä ja sanota Jumalalle, että Herra, ota mun koko elämäni. Saat hallita koko mun elämääni. Ja niin kuin me tiedetään, että tämä prosessi on ihan loppuun asti. Syvemmälle ja syvemmälle. Ja sitten aina silloin tällöin putkahtaa meidän esiin jotakin semmoisia uusia osa-alueita meidän elämässä, että me ei olla ymmärrettykään, että täälläkin Jumala haluaisi vaikuttaa. Että Herra kutsuu meitä luovuttamaan koko elämänsä. Mutta kyse on siitä, että hän haluaa auttaa meitä ja täyttää pyhällä hengellä. Ja joskus nämä pimeyden vallat ja pahojen ihmisten hetket, niin ne on luonteeltaan semmoisia, mitä oli Jeesuksenkin kohdalla, että kun sitä ulkonaisesti katsotaan, niin sehän oli oikeasti täydellinen salaliitto. Et juutalaiset sen aloitti sen salaliiton. Ne vangitsi Jeesuksen yöllä. 9 Jeesus oli jo ristiin naulittu aamulla kello 9 meidän aikaa, kun viimeiset heräili. Salaliittoon kuului se, että niillä oli sen ihmisporukankin hommannut siihen, jotka halusi mieluummin Parappaan kuin Jeesuksen. Että salaliitto sillä tavalla kasvoi, että juutalaiset sai sen lisäksi roomalaiset siihen. Ja sitten sinä päivänä Pilatus ja Herodes ystävysty keskenään, entiset vihamiehet. Elikkä jos me nähdään semmoisia salaliittoja tai muita, jotka oikeasti me ymmärretään, että toi ei ole Jumalasta, että Jumalan pyhä henki ei siellä pääse vaikuttamaan, niin me toki saadaan rukoilla
näiden asioiden puolesta, että Jumalan totuus tulisi sinne ja ei pahoja asioita tapahtuisi. Siis me saadaan aina pyytää sitä, ettei pahoja asioita tapahtuisi. Me saadaan aina pyytää itsellemme terveyttä. Ja Jumala oikein haluaa, että me opittaisiin kaikki ne kivut, mitä meillä on, niin jakamaan hänen kanssaan. Siis lähtien fyysisistä sairauksista. Mutta katsotaan sitten, minkä vastauksen Jumala meille antaa. Että joskus hän ei halua niin kuin kaikkia asioita täällä maan päällä ratkaista sillä tavalla, että oikeus tapahtuisi nyt tässä vaiheessa. Sen tähden, koska hänellä on näitä muita niin kuin tärkeimpiä asioita, jotka hän on päättänyt toteuttaa. Sillä tavalla, että tämä maailmanjärjestys menee eteenpäin. Siis sillä tavalla maailmanjärjestys, että meidän ymmärretään niin kuin sanan mukaan se, että ilmestyskirjassa sanotaan sillä tavalla, että hän antaa vihollisen valtaa niin kuin ajan ja lain. Eli Jumalan pyhää lakia tässä maailmassa tullaan häpäisemään enemmän ja enemmän. Tätä kehitystä me ei voida katkaista. Me ei voida tätä kehitystä katkaista, mutta paljon Jumala tulee tekemään. Et moneen asiaan Jumala tulee niin kuin antamaan niin kuin uskovien rukouksen tähden vapautuksen. Sillä tavalla, että elämä voittaa ja oikeus voittaa. Mutta joka tapauksessa niin kuin kaikki kivut, mitä meillä on, niin Jumala haluaisi, että me opittaisiin jakamaan ne hänen kanssaan, että meidän ei tarvitsisi yksistään kantaa sairauksiamme, pettymyksiä, vastoinkäymisiä, ongelmia. Ja samoin tässä profetiassakin, mikä tässä tuli, niin tuli esille se, että Herra Jeesus sanoi sen, että kehotti meitä katsomaan sinne ristille. Ja kolossalaiskirjeessä, mä voisin ottaakin sen tässä. Toisessa luvussa sanotaan tällä tavalla. Eli jae 15. Hän, eli siis Isä Jumala, riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti heidät julkiseen häpeän alaiseksi. Asetti heidät julkisen häpeän alaisiksi. Eli hän sai heistä, eli Isä Jumala sai heistä hänen kauttaan, eli Jeesuksen kautta, voiton riemun. Eli Jeesuksen ristin työhön perustuu se, että kaikki paha on siellä, pahan valta on murrettu. Ja sana opettaa, että vihollisesta viimeinen kuolema kukistetaan sitten joskus. Ja kaikki ne laitetaan sen ikuiseen paikkaan, mistä Jumala ja kaikki Jumalan ominaisuudet, niitä ei siellä ole, että Jumala on ikään kuin tarkkaan rajannut ikuisuuteen semmoisen alueen, josta Jumala on lähtenyt pois ja ottanut kaikki omat ominaisuutensa pois. Ja nämä ihmiset, jotka ihan henkiolennosta lähtien, jotka ovat kääntäneet selkänsä Jumalalle ja jotka eivät ole halunneet Jumalaa omaan elämäänsä, niin heidän toiveenhan sitten täysin toteutuu siinä paikassa, mistä Jumala on vetäytynyt pois ja ottanut kaikki omat ominaisuutensa pois.
Mutta että ristillä se murrettiin se vihollisen valta. Ja sen tähden ristillä Jeesus niin kuin sovitti meidän syntimme. Sillä tavalla me ollaan vapaita. Ja myös niin kuin semmoinen ihmeellinen asia, että nyt kun me ollaan syntiä tehty, niin kuin valitettavasti joka päivä. No voi olla, että joskus on semmoinen hyvä päivä, että vähän vähemmän, mutta joka päivä me tarvitaan, siis me pelastuneet ihmiset, anteeksi antoa. Et sen tähden niin kuin sanotaan, että Jumalan armo on pelastanut meidät ja Jumalan armo kasvattaa meitä. Tiituksen kirjeessä, niin siksi me tarvitaan sitä anteeksiantoa. Ei sen tähden, etteikö me oltaisi pelastuneita, vaan sen tähden, että se paha, joka nyt meissä roikkuu kiinni, että se Jumala haluaa niin kuin nollata meistä sen. Ihan sen tähden, että me voitaisiin olla niin kuin lähellä häntä ja hänen voimansa vaikutuksessa ja voitaisiin kokea se armahdus omalla kohdalla Jumalan laupeudella. Rukoillaan tässä vielä. Kiitos Herra Jeesus siitä, että sä oot oikeasti todella suuri. Halleluja. Herra, me ei ymmärretäkään, kuinka kaikki on täällä sun hallinnassasi. Halleluja. Ja Herra, me riemuitaan omalla kohdalla sitä, että me ollaan saatu valita Jeesus sinut. Ja sen tähden meillä ei ole mitään pelättävää. Herra, vaikka sä joskus sallit sen, että pimeys niin kuin meidätkin jollakin tavalla ympäröi ja meistä tuntuu, että me joudutaan pahojen ihmisten vaikutuksen alaiseksi tai heidän valtaansa, niin totuus on kuitenkin erilainen, Herra. Niissäkin tilanteissa, Herra, sä haluat tukea meitä samalla tavalla kuin, Herra Jeesus, sinä olit murtumaton Pilatuksen edessä ja koko sinä hetkenä. Herra, siellä ristillä roikkoessa sä pystyit sydämestäsi rukoilemaan, että anna heille anteeksi, he eivät tiedä, mitä he tekevät. Herra Jeesus, oli täynnä rakkautta ja armoa ja laupeutta. Herra, anna meillekin se armo, Herra, että pahana päivänä niin me pysytään pystyssä. Ja Herra, pahana päivänä niin me tuotettaisiin hengen hedelmää ihan koko siinä laajuudessa, Herra. Herra, että me voitaisiin elää siinä sun näkymättömässä todellisuudessa. Herra, ettei tämä meidän ruumis ja kaikki ne hienot jutut, mitä sä tähän meidän ruumiiseen oot luonut, ettei ne pääsisi meitä niin kuin hallitsemaan, vaan Jeesus, me voitaisiin olla sun hengen hallinnassa. Herra, me halutaan nyt erityisesti muistaa myös niitä, joita tänä päivänä vainotaan. Herra, jotka laittaa henkensä, oman terveytensä, kaiken sen maallisen, mitä sä oot heille antanut, mutta myös mahdollisesti oman perheensä ja kaikki. He laittaa sillä tavalla sinun eteesi, että he saattavat menettää nämä asiat. Herra, sen tähden, että he haluavat pysyä sinun puolellasi ja olla sinun todistajinasi. Herra, me halutaan oikein siunata näitä ihmisiä ja Jeesus, me kiitetään siitä, että sinä rukoilet heidän puolestaan. Herra, sä siunaat heitä ja he on sulle tärkeitä. Jeesus, siunaa meidän isänmaata ja Herra, me kiitetään siitä, että Herra, sun omas tässä maassa niin osa antaa arvon sille, että meillä on rauha rajoilla, yhteiskuntajärjestys ja leivän tuki tänä päivänä tässä maassa. Amen. Amen.